Vitun etelän ihme. No oli täällä. Kerran. Täällä sato lunta vittu. Kyllä sillä etelässä ettei edes tiiä mitä lumi on. Oli Kajaanissa Intissä niin 37 astetta pakkasta ja lunta tuli Ehterin perseestä. Tiedätkö toi ikkaan se on nekee musta? Tää ei sulla korttia. Mikä kortti? Polkupyörikortti. Mitäs? Kyllä. Ei oo ajokortti, ei oo. Kuka puhuu ajokortista? Voi vittu sun kanssa. Squeaky. Ompelukortti! Onko sulla ompelukortti? Ompelukortti. Ei ole. Go take the woman, go be problem. Eli mitä yhdet? Mihin mä semmos tarvii? Tuossa turvallisuus saa yleensä päästä ompelijaksi, tietsä. Se on ihan hämmin. Mitä vittua? Mihin mä oon lähtenyt? Ompelajakortti. Meillä oli semmonen ala-asteella. Se oli meidänkin. Pitää jää jostain, tietsä, sellanen vitun paperin päältä. Jep. Sitten se oli virallinen todiste siitä, että sinä olet ajanut ompeluajokortti ja sinä olet meidän opettajan allekirjoitus. Vittu jes! Se käyttö. Sotka. Onks seis? Neljäko. Jatsisti. Olen ventillä vieläkin. Hyvä. Nää vaan niinku kävelee noilla avikoilla. Tää avikko sitten. Kingi läpikko. Kiva kun sanoit jo niin ihan vähän. En mä mitään myöhään, sun sä vaan menit. Mä sanoit sun. Mä en tiedä mitä. Planttaa vaan. Longia vikku. Ups. Edelleen sit 92 valkoni. Vittu mitkä metelit perkele. Eikä nää nyt noin helppoja oo. Bomb has been planted. Smoke. One mid long, mid long blue. Balkan. It is. Stitcher.